No niin, tervetuloa osallistujat webinaariin. Meillä on tänään Senderon tietosuoja-asetuksiin tietoturvaan liittyvä webinaarisarjan neljäs osa. Ja meillä on tänään aiheena tulostamisen tietoturvahaasteet. Ja puhutaan vähän siitä, että millä tavalla tämä turvallinen tulostaminen voi jopa säästää rahaa. Ja meillä on täällä asiantuntijana vieraana Enjala Juusa Kanonilta tänään. Juusa voi esitellä itsensä kohtapuoliin, kun aloittaa puheenvuoronsa, niin vielä vähän paremmin. Mutta tosiaan niin ollaan neljännessä osassa tämän webinaarisarjaa. Nyt tulee varmaan webinaarisarjassa lyhyt tauko, että varmaan palataan niihin tietoturva-asioihin ja muihin vielä niin kuin webinaarienkin parissa sitten, mutta että mennään tuonne ensi vuoden puolelle ja varmaan helmikuulle asti sitten. Siitä sitten lisää tietoa toki teille myöhemmin. Siellä teidän osallistumisikkunassa web-selaimessa pitäisi siellä oikeassa reudassa olla semmoinen kysymys-vastausikkuna. Sinne voitte syöttää kysymyksiä, mitä tulee mieleen tämän webinaarin aikana. Ja toki niin kuin kannattaa niitä kysymyksiä laittaa ja pistää mietteitä sinne, niin yritetään parhaan osaamisen mukaan niihin vastailla esityksen aikana, esityksen päätteeksi. Mutta sitten jos ei kaikkiin kysymyksiin osata nyt vastata, niin selvitellään sitten vastaukset ja laitetaan tulemaan teille sitten sähköpostilla tilaisuuden jälkeen. Samoin tämä tilaisuus toki nauhoitetaan ja tätä pääsee sitten katselemaan nauhoitteena myös tämän tilaisuuden jälkeen. Itse asiassa tämän osallistumislinkin kautta pystyy katsomaan heti tätä esitystä. Mutta sitten mahdollista on katsoa myös myöhemmin YouTuben kautta. Mut minä en tässä höpöttele tämän enempiä. Mä annan puheenvuoro Juusolle ja Juuso pääsee vetää omaa räppiä nyt sitten tästä eteenpäin. Kiitoksia. Juuso Enjala ja Canon Oy:stä markkinoinnista vastaan tällä hetkellä ja yli 10 vuoden kokemus IT-alasta ja informaatiohallinnasta ja nyt sitten 6 vuotta Canonilla sekä Suomessa, Euroopassa että sitten tuolla Lähi-idässäkin on tullut käyttöön. Eli kokemusta on niin kuin tältä osa-alueelta niin tullut noin 3 eri paikkaa, 3 mantereelta. Kiitoksia Teemulle, että saatiin tulla kertomaan ja puhumaan. Tämä tietoturva-asetukset niin ne koskee erityisen paljon myös meitä ja meidän liiketoiminta-alueita ja liiketoimintaa. Canon Oy Suomessa käsittää 375 henkilöä ja semmoisen 86 miljoonan liikevaihton, joka tulee sitten niin 80% näistä tulostamiseen liittyvistä asioista ja niihin liittyvistä palveluista ennen kaikkea, ja sitten 20% tulee jo niin kuin informaatiohallintaa, konsultoinnista ja ulkoistuspalveluista. Ja tänään meillä on tarkoitus syventyä nyt sitten tähän turvatulostamisen maailmaan, ja mä himpun vielä rajaan ennen kuin lähdetään eteenpäin pakettia, että mistä tänään puhutaan, niin nyt ei niinkään mennä niin kuin yksityiskohtaisesti sen yhden tulostimen sisälle ja niihin liittyviin VIP-stakeihin, vaan puhutaan kokonaisvaltaisesti tämmöisestä niin kuin hallintaympäristöistä. Ja niin kuin tuo meidän raflaava otsikkokin tuossa kertoo, niin tässä on tosiaan nyt sitten ihan aidosti ja oikeasti niin rahan arvoisia etuja ja säästämistä luvassa, jos näihin juttuihin lähtee mukaan. Osa siellä linjoilla ja kuuntelijoista varmasti teillä on näistä kokemuksia ja ihan mielenkiintoista kuulla, jos teillä on kysymyksiä ja kommentoitavaa, niin laittakaa ihmeessä tuohon kommenttikenttään. Hyvä. Pistetään kohta siitä. Sitten voit vaihtaa slaidiin. Aasinsiltana aiheeseen voitaisiin käydä vähän läpi, että miten tulostaminen on muuttunut. Eli tässä just Teemun kanssa aamulla vähän avattiinkin tätä keskustelua ja hymyiltiin, että tulostaminen on tavallaan monessakin suhteessa niin monenkin mielestä niin 1995-meininkiä, eli ei enää ole siellä aallonharjalla, mutta samanaikaisesti tässä ollaan kuitenkin, niin kuin eletään 2000
kohta 17 vuotta, niin äärettömän paljon on muuttunut ja ollaan menty eteenpäin niin teknologian suhteen kuin sitten palveluissa ja tietoturva on totta kai yksi osa-alue sitä. Ja nyt kun katsotaan, miltä tämän päivän moderni työympäristö näyttää, niin edelleen meillä on se kaksi tyyliä näyttää asioita. Meillä on sähköiset näytöt ja sitten on paperi. Ja nyt sitten white paperin barometrin mukaan, niin 80% yrityksistä pitää dokumenttien turvallisuuttana yhtenä tärkeimmistä prioriteeteista. Ja ne voi olla sähköisiä, ne voi olla manuaalisia, eli paperisia dokumentteja, ja pitää miettiä niin kuin se sisään tuleva informaatio aina sinne sitten, kun tulostetaan ja jaetaan sitä informaatiota sinne asti. Ja tänään keskitytään nyt sitten sinne jakamiseen, ja sitten kun lähdetään tulostamaan, niin siihen liittyvään toimintaa. Mutta samaan aikaan mä haluan kertoa tähän alkuun, että niin tuo sisään tuleva tieto yritykseen, niin tutkimusten mukaan se nelinkertaistuu joka ikinen vuosi. Eli valtavat tietomassat liikkuu koko aika ja entistä vähemmän me tulostetaan. Nyt esimerkiksi Suomi on siinä niin kuin ennen kaikkea niin kuin etunenässä, miten vähän tulostetaan. Ajatellaan ostolaskuja ja myyntilaskuja, ne on kaikki tänä päivänä sähköisenä. Ei tarvitse mennä kuin Ruotsiin tuohon naapuriin, niin siellä on vasta 20% sähköisenä. Joo. Et siinä me ollaan edelläkävijöitä Suomessa, että meillä on 90% melkein kaikki sähköisenä meidän laskut. Mutta kun mennään eteenpäin, katsotaan vähän tätä juttua, että miksi tämän pitäisi kiinnostaa tulostamisen tänä päivänä, niin ollaan huomattu, että tämä työllistää aika paljon. Esimerkiksi IT-osasto. Mm-hmm. Ja tutkimusten mukaan niin tuommoisessa sanotaan 70 hengen yrityksessä niin jopa 370 tuntia joutuu käyttämään vuodessa IT-henkilön näihin tulostamiin niihin liittyviin juttuihin. Kyllä, kuulostaa kyllä niin kuin siis todella paljon, mutta toisaalta kun itsekin muistelee noita lähitukivuosia tuolla, kyllä se vaan näin oli, että aika moni työpyyntö koski nimenomaan sen tulostamiseen liittyviä asioita. Sitten kun mennään tähän päivään, ajatellaan, että mikä on muuttunut, niin teillä on jokaisella ja meillä on jokaisella Suomessa niin enemmän ja vähemmän älypuhelin taskussa ja yhä enemmän vaaditaan yrityksiltä sitten sitä, että saataisiin palvelua niin kuin sillekin puolelle. Ja meillä oikeastaan joka ikisessä uudessa turvatulostamiseen liittyvissä haasteissa niin vaaditaan saada mobiiliset työkulut sinne mukaan. Ja nyt 2 vuotta tästä eteenpäin, 1,5 vuotta eteenpäin, niin 30% yrityksistä niin kun heillä on jo käytössä tai he vaatii sitä. Ja se on semmoinen, mikä muuttuu. No sitten on vähän semmoista tiesitkö-osaa, niin hankintatoimista, jos puhutaan. Ensi vuonna niin hankintatoimen rooli on saada kaikki kustannukset yrityksessä, mitä tapahtuu, niin näkyviin, mahdollisimman näkyviin ja mahdollisimman ennustettaviksi, että saadaan kassa kiertämään fiksusti ja saadaan kassa sijoitettua tärkeimpiin asioihin kuin sitten semmoisiin piilokustannuksiin. Ja nyt on faktaa se, että jopa 63% niin hankintatoimessa ei ole tarkkaa käsitystä tulostamiseen liittyvistä kustannuksista. Ja kun mennään käyttäjäpuolelle, niin sielläkään ei ole minkäännäköistä käsitystä, paljonko niin kuin tulostaminen kustantaa. Mm. Ja tämän tuominen niin kuin näkyville ja valoon, niin se on niin kuin yksi meidän tärkeimmistä tehtävistä tänä päivänä meidän yrityksessä. Kyllä. Ja nyt tuo helpdeskit kutsut nähtiinkin tuossa, niin se jollain tavalla jopa puolet niin keskittyy tuohon tulostamiseen. Se on paljon se. Se on IDC:n tekemän tutkimuksen mukaan näin. Ja tämä on huikea juttu, mitä me ollaan mietitty itse, että jopa 1/4 tulosteista, niitä ei koskaan noudata tulosta. No. Miettikää, että kun me tämä saadaan kuriin, niin te saatte joka 4. vuosi tulostaa ilmaisiksi. Niin, kyllä. Ilmaisiksi paperit, jos tämä homma laitetaan kuriin. Ja jopa 6% yritysten liikevaihdosta voi kulua dokumenttien tuottamiseen. Eli usein kun painetaan sitä printtinappia, niin muistetaan vasta siinä kohtaa, ihminen muistaa, että hei hetkinen, siinä oli joku virhe. Niin, ja on katsoa, mikä se virhe oli, korjataan se ja tulostetaan uudestaan. Tämä on niin semmoinen hyvin inhimillinen prosessi, mikä tapahtuu, eikö vaan? No kyllä, tunnistan ihan omista työhommistakin tänne, että näin siinä tahtoo käydä. Mutta se tietysti kun miettii niin yksittäistä
loppukäyttäjä tai henkilö, joka sit tulostelee, niin varmasti se ei aina tule niin kuin mieleen, että ne kustannukset ei pelkästään ole niissä laitteissa tulostimissa, vaan nimenomaan saattaa olla isommalta osin just ihan jossakin muualla, niin siinä paperissa ja väreissä ja kyllä, mitä kuluu työaikaa siihen, kun rampataan tulostimia ja työpisteen välejä ja tämmöisiä. Kyllä, kyllä, varastohallinta, jos on paljon pikkutulostimia, niin se on paljon erilaisia värejä, niin pelkästään niiden hanskaamiseen menevää aikaa, ja niitä, näitä usein ei mielletä kuluiksi, ja ne kannattaa niin kuin laskea ja miettiä, että ne on kulut. Kyllä. No sitten kun mennään niin kuin hankkeessa eteenpäin, mietitään, miten me päästäisiin muuttamaan tätä markkinaa, niin digitaalista menestystä, niin sitä ei synny ilman ihmisiä. Tämä on Accenture niin kuin meidänkin visio. Ja niin tänään kuin ensi vuonna, niin kulmakivenä on meilläkin niin ihmisten asettaminen etusijalle. Se on mahdollisimman mielekästä tuo kehittyminen. Siellä on ihmiset, siellä on teknologiaa ja sitten on, mikä tärkeintä, ne liiketoimintaprosessit, josta jokaisessa yrityksessä myyntiprosessin pitäisi olla se vähintään melkein tärkeimmistä. Kyllä. Ja tämähän on tämä digitaalisuus, ja kun me tästä paljon puhutaan jopa kyllästymiseen asti, niin digitalisaatio sanan näkee nykypäivänä joka paikassa, niin sehän on ihmisten muutosjohtamista ja yrityksen kulttuurin päivittämistä nykyaikaan. Ja kun mennään siihen, että miten tämä tulostaminen niin saataisiin hallintaan, mä äsken esittelin, että mitkä ne meidän haasteet on, niin mikä voisi olla tähän niin semmoisia lääkkeitä? Niin miten tämä digitaalisuus ja tämä tulostuksen hallinta nivoutuu ja mikä sen muuttaa, niin me ollaan huomattu jo nyt jo 20 vuoden kokemuksella, että sinne vaatii nyt sitten IT aika paljon mukaan ja sinne vaatii järjestelmän taustalle, joka hoitaa sitten näitä asioita, katsoo kulujen perään ja sitten tuon turvallisuuden perään. Ja meillä on itse, jos meidän perinteisiin kilpailijoihin vertaan, me ollaan ainut talo, jolla on sitten niin kuin oma tulostuksenhallintaohjelma ja sen nimi on Uniflow. Sitä tehdään tuolla Saksassa, tämmöinen tytäryhtiö kuin MP Varemeiden sitä tuottaa ja nyt näin vuosikymmenen aikana niin meillä on jo lähes 1000 tyytyväistä Uniflow-yritysasiakasta Suomessa. Se, mitä se tekee, niin se tosiaan tehostaa asiakirjaliikenteen prosesseja suoraan teidän olemassa oleviin johtamisjärjestelmiin. Mä kohta käyn niitä lyhyemmin tai pidemmin läpi sitten kohta. Ja turvaa luottamusta tietoa, vie tulostumista skannausta älykkäästi mobiiliaikaan. Ja tästä vuodesta eteenpäin niin jopa sitten pilvestä ja palveluna. Eli huikea tämmöinen työkalu sinne taustalle. No, ennen kuin me mennään siihen syvemmin, niin mä haluan niin kuin kertoa, että tuosta tämä tietoturva-asetus, mikä on ollut aikaisemmin esillä nyt jo 3 kertaa, eikö vaan? Kyllä. Tuo GDPR, niin sehän on syntynyt ja mä otin muutaman kalvon tuolta meidän sisäisistä asioista. Meillähän on 18 000 henkilöä töissä Euroopassa ja tämä on niin kuin iso asia meille itsellemme ja me ollaan perustettu tähän työryhmään ja miettimään, miten tämä hantlataan tämä homma. Ja nämä velvoitteethan tässä on aika tiukat. Eli siellä on tilivelvollisuutta, meidän tietosuoja vastaavan nimitystä, näitä olettekin käynyt läpi. Ja muistutuksena vaan niin kuin toi raflaava sakko siellä, 4% globaalissa liikevaiheessa. Ja sehän ei ole pelkästään se sakko. Sehän on itse asiassa varmaan jollekin globaalille yhtiölle aika helppo maksaa pois. Mutta sitten se häpeä, mikä siitä tulee. Ja markkina-arvon menettämiset ja nämä, niin siinä on ihan uusi tavalla näkökulma siihen. Ja niin kuin siis tietyillä toimialoillahan se voi olla ihan fataaliakin tavallaan sitten, että jos se menetetään se luottamus, puhutaan alasta, missä niin kuin tietoturva on tosi tärkeää ja näin, niin kyllä se julkisuuskuva äärimmäisen tärkeä asia. Että tuo on kyllä semmoinen juttu, mitä kannattaa pitää niin kuin mielessä, että se ei ole pelkästään sitä tekniikkaa ja rahaa, vaan kyllä on nimenomaan tuo toinen puoli sitten siellä. Just näin. Ja yksi asia, mikä haluan nostaa tässä esiin seuraavaksi, on niin kuin, nämä on meidän sisäisiä pohdintoja tästä asiasta, eli että miten tuo tiedon yksityisyys niin kuin suhtautuu tuohon tiedon suojaamiseen. Kun katsotaan tuolta vasemmalta yksityisyyttä, niin sehän riippuu kulttuurista hyvin paljon. Et kun mennään muille alueille tai muihin maihin, niin siellä on erilainen näkemys tässä. Italiaanot ei näe tätä samalla tavalla kuin me nähdään. On eri käsityksiä ja se muuttuu nopeasti.
kun kuullaan erilaisia esimerkkejä, ja siihen voidaan kuitenkin vaikuttaa tosi paljon. Jos kun mennään tuonne tiedon suojaamiseen oikealle puolelle kalvoa, nähdään, että siellä niin kuin laki säätelee näitä asioita. Se on absoluuttista, koska sinne pitää raastupaa pystyä viemään keissejä. Ja se muuttuu hitaasti, jota kautta sitä ei voida vaikuttaa niin nopeasti, vaan loppaamalla. Ja tämä on niin yksi syy, minkä takia noissa asetuksissa sit annetaan sitä siimaa ja aikaa. Nythän meillä on eksteemu vaan, että ensi vuosi on niin tavallaan aikaa laittaa näitä asioita kuntoon. Kyllä, se oli sinne 2018 huhtikuun, kun se oli, kun tämä vastuu sitten varsinaisesti. Tämä ruvetaan soveltamaan tätä GDPR. No, eli noin puolitoista. Kyllä, siihen vielä sen verran, mutta se aika vaan menee todella nopeasti, että kannattaa kyllä nyt viimeistään ruveta näitä asioita kelailemaan, jos ette vielä ole. Kyllä, kyllä. Jonkin sortin aivoriiheä ja tämmöistä ryhmää kannattaa perustaa miettimään sitä, että miten näitä asioita hoidetaan. Ja niin kuin tuossa oli, niin kuin tiedetään organisaatiossa, että ei oikeastaan kannatakaan tehdä mitään niin kuin ad hocina ja nopeasti, vaan ne ottaa aikaa ne asiat ja nyt on ensi vuosi aikaa sitten. Kyllä. Joo, ja eihän tämä nyt siis sinänsä, nyt ei puhuta mistään siinä mielessä uudesta asiasta. Kyllähän tämä tietosuoja ja tietoturva on tärkeä juttu niin kuin ollut iät ajat, ja mutta koko ajan se ehkä enemmän ja enemmän niin kuin korostuu, kun maailma digitalisoituu, prosessit, toiminnot digitalisoituu ja näin, niin se varmasti vaan niin kuin korostuu enemmän ja enemmän. Ja siis tämä niin kuin tietosuojan niin kuin vaaliminen, niin se on niin kuin kaikkien yhteinen hyvä asia. Kyllä, kyllä. Ja tänään me tosiaan ollaan nyt sitten kerännytty keskustelemaan siitä, että miten noita henkilökohtaisia ja yksityisiä tietoja niin ei valuisi niin tulostimille. Ja tutkitusti niin 51% yrityksestä olevista henkilöistä niin ovat nähneet itselleen kuulumatonta tietoa tulostimelta. Itse olen sitä aikaisemmissa työpaikoissa nähnyt paljon, ja kaikilla varmasti löytyy kokemusta siitä, että noita tulosteita, kun niitä ei käydä aina hakemassa, niin sieltä löytyy tietoa. No nyt on tämmöinen kalvo, joka sisältää paljon tietoa. Ei mennä kaikkiin kauhean yksityiskohtaisesti, mutta mä kerron pikkusen siitä, että miten me ollaan lähdetty taklaamaan tätä turvatulostusta. Niin ensinnäkin haluan ihan ensimmäisenä aloittaa tuolta alhaalta vasemmalta, että tuosta skaalautuvuudesta, että me ollaan suuryritys Canonina, mutta me ollaan niin kuin tultu hyvinkin lähelle. Meillä on 7 aluetoimistoa ja taitaa olla 30 pienempää toimistoa ympäri Suomea. Me halutaan olla niin kuin paikallisia jo kaikissa paikkaa, ja se näkyy siinä, että me halutaan palvella niin kuin ihan sieltä pienyrityksestä keskisuuren kautta sitten suuryrityksiin. Ja tuolla niin SMB-lyhenne tarkoittaakin Small and Medium Business. Ja tämä tulostuksen hallinta, niin tämä skaalautuu ihan niin, että jos teillä on vain muutama tulosti vaikka, niin sieltä pilvipalvelun niin ihan muutamalla eurolla kuukaudessa per käyttäjä, niin saadaan nämä GDPR-vaatimat tietoturva-asetukset niin kuin kuriin. Kyllä. Ja tämä skaalautuu tosiaan sinne, että siellä on kustannusten hallinta, tuo turvatulostaminen, älykäs reititys. Ajatellaan, että Teemu tästä tulostaa 1000 sivun Titanikin nyt sitten pienelle printerille tässä vieressä, niin se ei suinkaan mene sinne, vaan se osaa itse älytä, että hei, ohjataanpas tämä tulostustyötä meidän painokoneelle. Kyllä. Tämmöisiä juttuja. Siellä on skannaus, joka on äärettömän edistynyt. Skannaaminen tässä digitalisaatiossa, kun meiltä ostetaan vaikka laitteita, teknologiaa, niin kyllä se enemmän ja enemmän on sitä, että minkälainen skanneri siinä on ja miten saadaan niin kuin linkitettyä ne SharePointiin ja johtamiseen. Tietoturva ja sitten ennen kaikkea tuo mobiilitulostus, joka on niin kuin tulossa vahvasti. Ja meillä on erilaisia lähestymiskulmia tähän IT-tekijöille ja kuulijoille linjalla, niin mä haluan korostaa sitä, että tämä ei ole niin kuin yksi uusi projekti, mikä vie valtavasti työaikaa, vaan tämä itse asiassa säästää IT-työaikaa siinä, että kun ajatellaan tuon monimerkkiympäristöä, on monenlaisia ajureita siellä, niin tämän yhden ohjelman avulla tavallaan saadaan ne ajuritkin haltuun niin, että me ollaan saatu puristettua, mä oon esimerkkiä PK-sektorilla 50 hengen yrityksessä, niin 200 ajurista 2 ajuriin. Ja pelkästään jo niin ajurien ylläpidossa ollaan säästetty se IT, tuskaa ja aikaa. Kyllä. Ja näin, että meillä on, mennään kohta taas himpun verran syvemmälle tähän, niin
ei missään nimessä kannata pelkää, että on iso mörkö ottaa tämmöistä hommaa käyttöön. Me mielellään annetaan niin kuin ulkoistuksena tämä, mutta sitten me hoidetaan meidän hyvien IT-kumppaneiden kautta sitten myös tätä niin kuin tämän ylläpitoa ja tämän käyttöönottoa ja kaikki. Kyllä. Erittäin helppokäyttöinen. Joo, tuo on ihan hyvä pointti tuo, ja siis tässä nyt IT-ihmisenä, kun kuuntelen tätä sun puhetta, niin nimenomaan kyllä tämä niin kuin puhutaan meidänkin näistä asiakkaista, joilla me tuotetaan tämmöistä vähän kokonaisvaltaisempaa IT-palvelua, niin tosiaan tulostaminen on yksi iso osa siellä, niin kuin mihin tavallaan joudutaan ja pitää työaikaa käyttää nimenomaan näin, niin kuin ajureiden kanssa niin kuin tappelemiset ja tämmöiset, niin ne vie yllättävän paljon aikaa. Kyllä. Että kun niihin saa helpotusta, niin se on pois tosiaan iso tai paljon sitä tavallaan niin sanotusti turhaa työaikaa, mitä voidaan sitten käyttää taas. Kyllä. Muihin niin kuin asioihin, mitä ei pystytä sit sillä tapaa niin kuin hoitamaan pois päiväjärjestystä. Kyllä, työaikasäästöä tulee. Kuluhan siellä on aina olemassa, niin, mutta kyllä. Saadaan kyllä, muihin järkevämpiin uutta. No, tuo mistä mainitsinkin tuo skannaus, niin tänä päivänä niin tämä on ihan ehdoton juttu. Ja me puhutaan paljon tämmöistä value printingistä, eli mennään semmoiselle alueille tavallaan, missä sillä tulosteella on arvo. Mä annan yhden esimerkin mun asiakkaasta tuolta pohjoisesta, niin kun siellä kaatuu puu vaikka esimerkiksi sähkölinjalle, niin sitä ei saada korjattua ennen kuin ollaan saatu tulostettua alueen kartta, missä se on kaatunut, ja sitten vielä työohjeet. Ja sitten tämän keikan jälkeen, kun linjat on korjattu, niin he tulee takaisin ja sitten skannaa heidän johtamisjärjestelmään nämä dokumentit niin kuin arkistoitaviksi. Ja tämän tyyppisillä prosesseilla ollaan saatu vähennettyä aikaa ihan sillä, että tuosta monitoimilaitteelta esimerkiksi on suora rajapintayhteys sitten johtamisjärjestelmään. Ja kun siellä on tämmöinen tulostuksenhallintaohjelma taustalla, niin se mahdollistaa nyt sitten ihan mihinkä oikeastaan vaan, mihin te haluatte, niin saadaan tulostettua. Eli meillä on nämä kaupallistetut, jopa niin kuin ehkä yksityismarkkinoilla enemmän olevat sovellukset, niin kuin Dropboxia ja Google Drivea, sieltä löytyy, ja Boxia ja OneDrivea, mutta sitten on myös niin kuin pitkälle viety esimerkiksi SharePoint, skannausta löytyy, sähköpostiin totta kai ja kansioon. Ja yksi, mikä tänä päivänä on kovasta nosteessa noussut, on tuo dokumentin hallinta, johon meillä on myös sitten rajapinta niin kuin olemassa eri isoihin toimijoihin ja sitten pienempiin. Meillä on myös tuo oma dokumentinhallintaohjelmisto, jonka nimi on tuo Terefore, niin sieltä löytyy myös sitten rajapinta sinne. Ja ei pidä unohtaa noita taloushallinnon järjestelmiä, eli Passwordia ja M2 ja matkalaskuja ja ostolaskuja. Meillä on itsellä löytyy palette, ostolaskujen kierrätys sinne, onnistus kannataan. Tällä me hoidetaan usein tämmöistä hajautettua skannausta, eli silloin kun yksityishenkilöt yrityksessä haluaa siellä täällä tuolla, niin skannata yhden kaksi lappua, niin silloin tällä pystyy hoitaa. Mutta sitten kun mennään pisteisiin, jossa skannataan paljon, niin sinne on järkevä sitten perustaa ihan niin kuin oma skannauspiste. Se ehkä niin kuin tuosta sisäänottamisesta, tiedon sisäänottamisesta. No yleinen ongelma on niin kuin tulostamiseen ja tietoturvaan liittyen, että käyttäjät ei kauhean paljon halua käyttää työaikaa siihen, että tuntisi tulosympäristöä. Enää niitä ei halailla samalla tavalla kuin 90-luvulla niitä laitteita, että voi että miten ihanaa, ja annetaan nimiä niille ja muuta. Että siinä syntyy riski, että niitä unohtuu tulostimille ja niitä ajelehtii ympäri organisaatiossa. Ai niin, anteeksi, tämä Teemu taisi olla sulle tämä homma, ja niitä joutuu väärin käsiin. Kun tuo on hajanaista, siellä on monenlaista laitetta totta kai ihan tarpeesta riippuen, ja kun on siellä ihmisiä, niin niitä vain yksinkertaisesti ajelehtii siellä niitä tulosteita. Mutta tämä tietoturva, kun mennään takaisin siihen, niin se periaate on varsin yksinkertainen, eli oikea informaatio oikeille ihmisille ja oikea aikaisesti, eikö vaan? Ja kun jaetaan sitä vielä niin kuin tänne, ei mennä ihan niin kuin yksittäistä tulostimme, niin kuin sanoin alussa, että mennä sinne niin kuin näihin sisältöihin, mutta että kun katsotaan sitä kokonaisuutta, niin siellä on tuo käyttäjätunnistautuminen, verkkotietoturva, dokumenttien tietoturva ja sitten kovalevyn tietoturva. Ja kun mennään tuosta noin, tuo ensimmäinen, sitä ei ole hoidettu yleensä, verkkotietoturva tulee IT-toimijan tai oman IT:n kautta.
dokumenttien tietoturvaakin palomuurien kautta, eikö vaan? Mutta sitten kun mennään siihen monitoimilaitteeseen niin, ja tulostimeen, niin siellä sitä ei ole tavallaan hanskattu. Ja sitten tuo kovalevy, niin sen mä kyllä niin kuin on aika vahvasti uskossa, että niin jokaisella laitetoimittajalla niin enemmän ja vähemmän toi on jo taklattu. Niitä on lisäosia, mitä joutuu ostamaan siihen, mutta meillä esimerkiksi niin kuuluu ihan niin kuin kauppaan se, että niin kuin meidän tulostimet, niin aina se kovalevy on turvattu siellä sitten näissä niin kuin keskisuuressa laitteessa. Totta kai kun mennään pieneen tulostimeen, niin se haavoittuvuus on niin kuin paljon suurempi kuin verkkotulostimissa. No sitten tässä voisi käydä ihan lyhyesti tämän prosessin, miten sitä voidaan niin kuin taklata. Niin yksi on se, että käyttäjille on yksi ainut tulostusjono, joka on meidän kielellä tämmöinen kuin universal driver. Siihen voi iskeä mitä vaan muidenkin laitetoimittajien laitteita kiinni, mitä vaan laitetta. Ja yksi ainut jono hoitaa sen tulostamisen. Ja nyt sitten se hieno juttu, että ne tulosteet seuraa valitsemalle tulostimelle. Eli nyt jos on vaikka kolme laitetta käytössä, niin yksi voi olla rikki. Sä voit kävellä aina sille toiselle kakkoskerroksen tai kolmoseen ja saada aina niin kuin sitä palvelua. Yksi semmoinen haaste, mitä henkilökunnalta ollaan saatu näissä käyttöautoissa, on niin kuin se, että voi ei, mutta viedään tästä läheltä tämä mukava pikkutulostin ja mä joudun ottaa muutaman kävelyaskeleen sinne tulosta. Ja meillä on asiakkaita, jotka on piilottanut oman penkkinsä alle, sen oman tulostimen ja 3-4 kuukautta pitänyt sitä siellä ja ei ole jaksanut kävellä sinne isommalle tulostimelle. Ja loppupeleissä niin niiltä on tullut just parhaimmat kommentit, jotka on ollut tätä eniten vastaan. Että on niin kuin huippua keskeyttää se hetkeksi se oma työ ja ottaa vähän työpaikkaliikunnankin kannalta ja ekonomian kannalta, että kävellä sinne tulostimelle ja ottaa ne tulostimet sieltä pois. Ja ei tule tulostusta väärään paikkaan ja väärään aikaan. Niin, ja ihan pelkästään se, että siis ei tarvitse niin kuin ehtiä valita niistä 25 tulostumista, mitä tällä koneella näkyy. Just näin. Ja sekin on itsessään monesti tietty ongelma. On. Ajatellaan, kun paikkakuntaa vaihdetaan jotain. Niin, siinä on se ongelma. Ja nythän meillä tunnistautuminen, mihin se käyttäjä niin kuin tunnistautuu. Mä näytän sinne kameralle, tämä varmaan vähän pienellä näkyy, mutta että ehkä yleisin on tämmöinen RFID-kortti. Eli RFID tulee sanoista Radio Frequency Identification. Siellä on radioläheti ikään kuin täällä sisällä, joka luetaan ja skannataan. Ja niin meillä on noita lukijoita hyvin erilaisia. Eli käy, jos teillä on yrityksessä käytössä joku avaimenperä, millä menette sisään, niin sitä onnistuu käyttää tai sitten ostaa tämmöiset kuvat. Ja sekin luo muuten brändi aika mukavasti yrityksessä, kun tekee tämmöisiä. Nämä ei ihan kauhean kalliita, että tulostettuna niin kuin tämmöinen RFID-täkinen päivineen, niin liikkuu siitä 5-10 euroa kappale. No. Ei muodostu kauheita kustannusta. No. Tuo ei nyt tainnut näkyä tuo kuva tuonne, mutta siis ihan tavallisen tuommoisen henkilökortin näköinen kortti. Joo. Hyvä kun sanoit. Joo, eli henkilökunnan kuvakorttiin, niin sinne onnistuu saada. Ja sitten jos teillä on vanhan mallista, että siinä ei ole mitään älyä sisällä, niin sinne onnistuu liimata näitä tarroja, mitä tänä päivänä suositaan aika paljon. Eli tuo Active Directorystä tuleva käyttäjätunnus ja salasana niin kuin nivotaan tuonne. Ja se on muuten äärettömän helppo ottaa käyttöön, kun sen voi jokainen itse tehdä yhden ainoan kerran tuossa laitteella, nyt mikä kuva näkyy, tuossa lukee tunnistautuminen, niin tuossa on tämmöinen avaimenkuva AD-tunnus, niin se kerran antaa, se kytkee tämän kortin nyt sitten sun omaan tunnukseen. Ja seuraava kysymys varmaan, että hei, mitä sitten kun se hukkuu tai unohtuu tai muuta, niin no sitten ei muuta kuin otat oman salikortin, fressikortin tai muun ja tunnistaudut uudestaan, niin se pystyt joka kerta vaihtamaan sitä omaa. Muistat tuon Windows-salasanas. Nyt se sitten tuloste seuraa tuon kortin tai avaimenperän tai minkä tahansa PIN-koodin kanssa sitten meni mihin tahansa tulosteelle, niin voit ottaa sieltä sitten tulostimelta pois. Erittäin paljon niin kuin hyötyä. Ja sitten tuohon kustannuksiin liittyen, kun mä alussa kerron, että 41% ihmistä ei ymmärrä sitä, että niin kuin tulostaminen maksaa. Erittäin pienellä valitettavasti näkyy, että saatte tämän materiaalin myöhemmin, niin pääsette katsoa tarkemmin. Mutta tuolla ihan oikeassa reunassa nyt näkyy ensinnäkin tuossa näkyy nuo tulosteet, sitten näkyy vähän, että mitä tuotetta sieltä tulee, kuinka monta sivu. Mutta siellä näkyy sitten, että paljonko se maksaa. Ja tämän avulla, tämän yksinkertaisen jutun avulla, niin mä kerron teille, että me ollaan onnistuttu säästämään meidän asiakkaiden tulostuskustannuksista 10-30%
vuosikustannuksista. Kyllä. Eli siinä tulee nyt sitten se tämän homman juju, ja toivon mukaan olette jaksanut kuunnella tähän asti, niin nyt tämä kannattaa laittaa korkotaksi. Et kun tämä laittaa lukkoon, niin ihmisille tapahtuu semmoinen ajatus, että aha, meitä seurataan, vaikka ei ole tarkoitus seurata. Oppilaitosympäristöstä tästä pystyy laittamaan nyt sitten niin summan, minkä oppilas pystyy tulostamaan. Meillä on kioskipalveluita, joista voi ostaa sitten lisää. No. Ja yksi semmoinen case-esimerkki, mä haluaisin nostaa tähän, niin on toi Jyväskylässä vaikuttava paviljonki, varmaan monille tuttu, niin Case Paviljonki tulee teille myös noissa materiaaleissa sitten myöhemmin Teemu laittaa. Joo. Mutta et kerro muutaman sanan, niin siellä on tehty niin, että nämä tulostimet on viety kaikkien käytettäviksi ja henkilökunnalta saa ostaa tämmöisen kortin, jossa on sitten ladattu sitä tulostetta ja he voi sitten mennä niin kuin milloin vaan siitä, kun paviljonissa käy, niin tulostamaan mitä vaan dokumentteja vaikka itseltään. Ja toi on kolminkertaistanut tavallaan sen palvelu liikevaihdon niin kuin hetkessä, mikä on tullut niistä tulostumista tavallaan tämän palvelun avulla. Eli sitäkin kannattaa miettiä, että jos meillä on asiakkaita linjoilla, että teillä on mahdollista laittaa yleisiin paikkoihin näitä juttuja, niin se on täysin mahdollista tänä päivänä ja tietoturvallista. Tähän tuli yksi kysymys tähän niin kuin Uniflowun liittyen, että entä jos käytössä on muiden valmistajien tulostimet ja monitoimilaitteet? Todella hyvä kysymys. Eli me ollaan aidosti monimerkkiympäristöön soveltuva tuote. Näin ei ole aina ollut. Tähän on nähty paljon tuotekehitysvaivaa. Ja meillä on niin kuin kyvykkyys tänä päivänä, niin kuin suoraselkeästi sanoin, että me onnistutaan tekemään tämä jokaiseen ympäristöön. Et riippuu aina laitevalmistajasta sitten, kun mennään syvällisesti vaikka noihin skannaustyön kulkuihin. Että kuinka paljon ne antaa sitten meille niin kuin oikeuksia, mutta sekin me ollaan saatu taklattua nyt sitten tämmöisellä näytöllä, mikä nyt tuossa näkyy, niin tulee tämmöinen ulkoinen USB, vähän niin kuin iPadin näköinen näyttö kiinni sitten siihen vieraaseen tulostimeen, ja siitä kautta päästään näihin ominaisuuksiin kiinni. Kyllä. Eli tämä on ollut hyvinkin kirjava tämä markkina viimeisten vuosien aikana, ja me ei olla ainut niin kuin tulostuksen hallintasovellustakaan tarjolla, mutta me ollaan ainut, jolla tämä on niin kuin itsellä tämä, muilla on sitten niin kolmansilta osapuolilta ja sitä kautta niin kuin vähemmän ehkä mutkia matkassa, kun on vain niin yksi talo, mistä tämä tulee, mutta totta kai mä kohta käyn sitten lähemminkin sitä, että mitä tietoa me niin kuin saadaan sieltä kolmansilta osapuolilta. No, mutta oli hyvä tieto tosiaan, että toimii monivalmistajia ympäristöissä ja näin ei siinä mitään. Ja tässähän nyt nimenomaan päästiinkin sitten ylipäätään tämän niin kuin tavallaan webinaarin teemaa hyvin, eli saadaan turvalliseksi tulostaminen, mutta samalla ikään kuin vähän niin kuin mukaan tuleekin sitten myös nämä säästöt. Kyllä. Tähänkin oikein hyvä juttu. Just näin, ja nyt kun ajatellaan sitä, mitä tuo GDPR meitä niin kuin koskettaa, niin nyt kun tuossa on noita tulosteita näkyvillä, niin nyt ne ei tule enää ne henkilökohtaisesti HR-osaston esimerkkinä tulostamat palkkatodistukset, ei tule suoraan tuonne tulosteille, vaan jokaisen käyttäjän täytyy käydä vapauttamassa sen. Joo. Ja sä näet vaan niin kuin omat tulosteesi tuossa. Ja totta kai, jos on paikkoja, että tarvitaan ohi tulostamista, niin sekin on mahdollista järjestää, ei mitään hätää, mutta tämä on niin kuin se, millä niin kuin naulitaan tämä tietoturva sille asteelle. Sitä on mukava käyttää, se ei niin kuin hidasta tavallaan liikaa, mutta se on ehdottomasti semmoisella asteella, että ei tarvitse pelätä noita asetuksia, mitä niin kuin nyt sitten vuoden päästä tulee voimaan. Ja niin kuin mä sanoin, että tämä skaalautuu, tätä voi ostaa palveluna pilvestä, ihan niin kuin te käytätte tällä hetkellä monet sähköpostipalveluita ja muita, niin sama juttu tässä, että ei tarvitse omistaa edes sitä palvelinta. Mutta totta kai, kun on isompi yhteisö, niin aina palvelimen kauttakin järjestyy sitten nämä jutut. Tässä nostaisin vielä tähän monimerkkiympäristön hallintaan, niin kuin pilvipalvelunakin, niin meillä on kyky tänä päivänä saada niin kuin muun muassa virheilmoitukset, väriainehallinta, laiteluettelo, laitteiden sijainnit, volyymi- ja kustannustiedot muun muassa niin kuin pilvipalveluna tuosta tulostusympäristöstä. Ja monet tänä päivänä haluaa meiltäkin niin kuin esimerkiksi hankkeen ihan niin kuin riippumatonta konsultointityötä siitä, että saataisiin niin kuin tietämys siitä, että missä meillä mennään tänä päivänä niin kuin esimerkiksi tulostumien kanssa. Ja se on yksi tuote ja
palvelu, mitä me toimitetaan. Että miten missään nimessä tarvitse sitten ottaa meiltä, vaan me tuotetaan se tämän hetken niin kuin as is hetki, missä ollaan menossa, ja sen jälkeen voi lähteä sitten esimerkiksi kilpailuttamaan ja miettimään paremmin, kun tietää, kuinka paljon niin kuin Äänekoskessa virtaa vettä. Mm, just niin. No, se, mitä niin kuin meillä on muuttunut ja missä ollaan niin kuin tultu mukaan vahvasti tuolla pilven puolella, niin me ollaan rakennettu tämä palvelu niin tuonne Microsoft Azuren päälle tällä hetkellä. Ja sitä saa, niin kuin mä tuossa olen maininnut jo monta kertaa, että sitä saa pilvestä tällä hetkellä. Mutta kun tuo dokumentin tietoturva on aika tärkeä, näette tuossa mustalla pohjalla, tuossa monitoimilaitteen ja tietokoneen välissä oleva dokumentti, niin sitä me ei tällä hetkellä lasketa niin kuin tuonne pilveen ollenkaan. Mm. Eli kun te tulostatte nyt tämän palvelun avulla, niin se tulee suoraan sieltä tuolta tietokoneelta sinne monitoimilaitteelle, mutta sitten pitää käydä vapauttamassa siellä monitoimilaitteella. Eli tuonne pilveen, eli palvelimelle, sinne lähtee vaan tuo konfigurointidata ja sitten kustannusseuranta. Mm. Eli se on yksi vaihtoehto, jos haluatte pilvipalvelua miettiä, ja erittäin tietoturvallinen sellainen. Ja mikä tuossa Azuressa on hienoa, niin nyt sitten teidän henkilökunta pystyy hyvinkin vapaasti käyttämään näitä käyttäjätietoja ja salasanoja, eli jos ei halua firman Activity Directorya käyttää, niin voi käyttää esimerkiksi omia Facebook-tunnuksia tai sitten Googlen tunnuksia tai muuta. Ja jos haluatte tuosta lisätietoa, niin tuo www.uniflowonline.com on täysin avoin ja vapaa nettisaitti, mistä voi käydä katsoa videoita ja muuta tähän liittyen. Mutta en malta olla mainitsematta nyt sitten meidän teknologista kehitystä. Tuolla tulostin puolellakin tuossa oikealla näkyy meidän uutta teknologiaa, mikä tuli tänä vuonna itse asiassa markkinoille. Ja siinä on huomioitu nyt sitten esimerkiksi tietoturva, eli kovalevysalaus kuuluu vakiona tuohon noin, eli GDPR:n kautta, niin kaikki on kunnossa tuossa laitteessa, että osissa niin kun joutuu ostamaan sen erityisesti niin kun lisäosana sitten tuohon. Siinä on jos ajatellaan kustannuksia, niin sitten on otettu erittäin paljon huomioon meillä niin sähkön käyttöä, eli sen lähestymistutkaa ja semmoista, joka pitää sitä hengissä vaan sen aikaa, kun tarvii, ja sitten menee nukkumaan, kun on tarvitsi. Ja siellä on lähtökohtaisesti jo valmiina sitten tuommoinen boksi, muoviboksi näille korttilukijoille, jota kautta pääsee sitten näihin järjestelmiin. Joo. Tähän liittyen tuli aika hyväkin kysymys, myös ehkä sen edellisen kalvoon, mutta siis tämmöinen, että kun skannaa tai tulostaa, niin jääkö monitoimilaitteen kovalevylle tai muuhun sellaiseen siitä kopio? Eli jos vaikka palkkaerittely tai tämmöistä, missä näkyy henkilöyksilöivää tietoa, niin miten varmistetaan se, että ikään kuin semmoista rekisteriä ei sitten kerry vaikka sinne monitoimilaitteen? Todella hyvä kysymys. Todella hyvä kysymys, mitä ei tässä käytykään ja nyt käydään. Eli kun mä nostan tämän kalvon takaisin tähän ja nyt nähdään, niin valitettavasti jälleen kerran hyvin pienellä lukee tuolla tuo työ ja nimi. Joo. Jos me katsotaan tänä päivänä ilman tätä tapahtuvaa tämmöistä tulostushallintaa, niin se tosiaan tuo nimi kulkee siellä tietoverkossa ajurissa. Mm. Jos ajatellaan, että niin vaikka tulostaa paperi, jossa lukee YT-neuvottelut, niin se on erittäin kiusallinen niin asiakirja, joka näkyy kaikille verkossa. No nyt tässä, jos on tämmöinen tulostushallinta käytössä, niin se kryptaa tuon nimen käytännössä niin, että sitä ei näe, kun vasta tämä loppukäyttäjä tässä monitoimilaitteella. Ja mitä tulee kysymykseen siitä, että kun skannataan ja tulostetaan tuolta monitoimilaitteelta, niin nythän se hetkellisesti siellä tempifailina tuossa kovalevyllä siellä on. Niin. Ja se on niin kuin pakkokin olla siellä. Kyllä. Mutta nyt sitten sinne on tullut uusia asetuksia ja mahdollisuuksia siihen, että voidaan rajoittaa, kuinka kauan se siellä on ja miten usein se sitten kirjoittaa yli sitä levyä, niin siihen on tullut parannus. Okei. Eli tämä nyt suoraan sit vastaakin siihen, että sinne ei sitten asetukset sopivaksi sorvaan, niin pääse muodostumaan ikään kuin semmoisia. Toki voi olla se tilapaine ikään kuin rekisteri muodostunutkin sinne, mutta sitten se on kuitenkin kryptattu, levy saadaan nykyään kryptattua ja näin, niin ikään kuin se on kuitenkin hoidettu, että sieltä ei niin kuin kyllä se rekisteri pääsisi sitten tavallaan ulospäin. Just näin. Ja sitten kun on vaikka vanhempia laitteita tai hyvin toimivia vanhoja laitteita, mitä ei halua vielä uusia,
ja niissä kovalevyt on vähän avoimempia, niin tämmöisen tulostuksen hallinnan avulla niin siihen saa sitä lisätietoturvaa. Eli siellä kun se on sitten kryptattuna, niin vaikka se siellä onkin, niin aikamoinen työ niin kuin sitten kaivaa ja ei sitä niin kuin hakkerikaan näe heti, että no. Tässä mennään. Mutta tuo oli tosi hyvä kysymys ja just hyvin tavallaan tuosta tulee esille se, että tähän niin kuin tulostamiseen kuitenkin niin oikeasti liittyy aika paljon erinäköisiä ja monitahoisia asioita myös niin kuin siinä tietosuojamielessä. Kyllä me tästä ollaan tiedettä saatu. Kyllä. Muutama sana tuosta liikkuvasta työstä vielä. Eli nyt ollaan näin uuden generaation kautta ja varmasti tulee muiltakin toimittajilta, niin tulee yhä enemmän näitä mobiililaitteisiin liittyviä tulostusmahdollisuuksia. Ja me ollaan lähdetty siitä, että me halutaan tarjota palveluna niin kuin esimerkiksi tuo NFC-teknologia, mikä on Nokian kehittämä, Near Field Communication -sanasta tuleva, eli tarkoittaa sitä, että voidaan hiplailla ja kosketella noilla meidän älypuhelimella sitten ja saadaan sitä kautta paritettua noilla laitteet. Bluetooth, mitä ihmettelee, että sitä ei ole aikaisemmin ollut hirveästi, mutta nyt se on niin kuin todellisuutta. QR-koodin avulla, joka tuossa on kolmantena, niin me tehdään sillä aika paljon tänä päivänä hommia. Sitä kautta pääsee esimerkiksi lukemaan ohjeita netissä ja voi tunnistautua laitteelle. Ja yksi huikeimpia juttuja, mitä niin kuin ollaan saatu nyt sitten tähän uusimpiin meidän teknologiaan, niin tulostuslaitteita on tuo Wi-Fi-mahdollisuus. Eli enää ei tarvitse lähiverkkoa edes tähän tämmöisen toimistotulostamisen kanssa. Joo. Ja monessa rakennuksessakin tämä haaste, että siellä ei ole sitä lähiverkkoa, se pitää sinne rakentaa. Joo. Niin, tuo on ihan mielenkiintoinen juttu, että tosiaan kun mitä mekin omia asiakkaiden kanssa puuhataan, niin tänä päivänä trendi on se, että niin kuin tämmöisiä omia järjestelmiä, omia palveluympäristöjä tämmöisiä, niistä pyritään enemmänkin pääsemään eroon ja saamaan niin kuin mahdollisimman simpeliksi niin kuin asiakkaan IT-arkkitehtuuri ja se kokonaisuus. Kyllä. Yksi osa on sitä monesti tämä niin kuin sisäverkko. Toisaalta kun meillä on niin kuin hyvin pitkälti tavallaan järjestelmät ja asiat pilvessä, ihan vaikka Active Directorya niin kuin siitä lähtien nykypäivänä, niin se sisäverkko saattaa olla hyvinkin tarpeita. Meillä voi olla 4G-simmit koneissa tai VLAN-yhteydet, niin se sisäverkko saattaa olla ihan tarpeeton monessa, niin kuin, mihin sitä on vielä tarvittu, niin on se tulostaminen. Just näin. Tämä on niin kuin yksi tapa, millä nyt voidaan sit päästä siitäkin vaatimuksista. Olet ihan oikeassa, että me ollaan ehkä niin kuin se viimeinen linnakas siellä ja, niin. Ja me ollaan kyllä herätty siihen, että halutaan päästä eroon. Kyllä. Ja jos ajatellaan tätä tulostuksen hallintaa projektina, niin me ollaan huomattu, että niin kuin kaikkein paras tapa on vähän kurkata sinne itilin taakse. Itilihan on niin kuin kokoamaan noita parhaita käytäntöjä niin kuin tältä alalta. Ja me lähdetään liikenteeseen siitä, että me halutaan määrittää, eli mä niin kuin tuossa mainitsinkin, että toi on oma tuote. Määritetään niin kuin erilaisten sovellusten avulla haistelemalla, että mikä on niin kuin todelliset tarpeet ja kuinka paljon jengi tulostaa ja millä osastolla. Sitten me suunnitellaan teitä varten, niin siinäkään kohtaa ei tarvitse vielä niin kuin ottaa millään tavalla meidän teknologiaa mukaan. Sitten jos valitaan niin kuin meiltä tämä käyttöottoprojekti, niin me mennään tämän ITILin mukaisesti käyttöottoisen hallintaan ja sitten me ehdottomasti halutaan, että otetaan seurantapalvelu sinne, joka usein tarkoittaa sitä, että me tuotetaan vain niin kuin raporttia asiakkaan esimerkiksi taloudelle ja IT:lle. Sitten ihan yksinkertaisesti vaan miten laitteet on toiminut, mitä meidän niin kuin, SLA-raportit sanoo niin käytettävyydestä ja tälleen. Ja me ollaan yksi harvoja, jolla on tuo iso 20 000 niin kuin palvelusertifikaatti. Se oli kova jumppa ja se niin kuin, me koko organisaatio on niin kuin ajettu tähän ITIL-malliin niin käyttöönosuhteen ja tämä on erittäin hyvä. No tuo jatkuvan kehityksen merkitys, mikä tuossa oli, sanoinkin, että seuranta on tärkeä, niin ne kulut ja säästöpontet teille, ne on koko ajan oltava todennettavissa. Meillä on asiakkaita, jotka on onnistunut tulemaan sieltä 1 500 000 lapusta, eli tulosteesta per kuukausi, niin kun joka vuosi esimerkiksi 100 000 tiputtaa sitä tulostusta. Ja nyt varmaan joku kysyy, että miksi te syötte omaa bisnestä, mutta me ollaan vahvasti itse siirtymässä niin kuin informaatiohallintaa ja niin kuin digitaalisesti näihin dokumentteihin. Eli se, mikä meidän tavoite on olla mukana joka ikisessä kuvassa, mitä niin kuin tapahtuu ja dokumentissa, mitä niin kuin liittyy.
Ja tuottavuutta totta kai, niin sitä ja IT-tuen työkuormaa, niin se on se, mitä me halutaan helpottaa. Ympäristörasitus on meille erittäin tärkeä. Meiltä löytyy esimerkiksi monitoimilaitteita, jotka on 80% kierrätystä materiaalista tehty, mutta silti täysin uusia. Ja tietoturva, niin kuin ollaan koko ajan tässä puhuttu, niin sen täytyy olla halutulla tasolla ja nyt on GDPR:nkin pakottavissa sitten. Niin, teknologia ja yritysjärjestelmät, niin täytyy niin kuin tukea saumattomasti toisiaan. Me halutaan usein tehdä sit, niin kuin teidän omiin johtamisjärjestelmiin niin kuin niitä helpottavia rajapintoja. Mm. Ja meillä löytyy valmiita niitä paljon. Näin. No, sitten tullaan ehkä siihen, niin kuin, että halutaan olla ihmisläheisiä, niin kyllä edelleen niin kuin ihmiset on niitä suuria. Valitettavasti me ollaan niitä suurimpia tietoturvahaasteita. Eli kouluttaminen, se on tärkeää ja tarvitaan niitä sisäisiä coacheja ja ulkoisia coacheja tähän asiaan. Ja tässä on osuva kuva, minkä näköinen se usein sit se tulosti siellä yhdessä on. Kyllä, tutulta näyttää. Että valitse omasi tästä ja nyt kun tuo strategia lähtee kilpailijan mukaan tuosta, niin siinä on arvokasta tietoa menee. Juuri näin. Näin. Tämmöisiä oli meille tänään. Nyt me ollaan varattu tähän vielä hetki aikaa, 10 minuuttia, niin käydään vaikka toteutuksia läpi tai kysymyksiä. Joo, heittäkää ihmeessä sieltä langoilta niin vielä kysymyksiä tulemaan, niin vastaillaan niihin. Tuossa jotakin olikin tullut jo, mutta tosiaan niin semmoinen jäi tässä niin kuin vielä mieleen, minkä ehkä halusin tavallaan sanoa tuon esille niin kuin omista ajatuksista, niin että varmaan niin kuin tulostaminen on tavallaan yksi niitä niin kuin alueita, mitä ei niin kuin välttämättä ajatella sellaista, että sieltäkin löytyy paljon ikään kuin kohteita ja asioita, mitä voi niin kuin kehittää ja parantaa. Ja minkä avulla just saadaan sit sitä niin kuin säästöjä siellä niin kuin työajassa ja ehkä suoraan ihan niin kuin siellä kassapuolellakin sitten. Et varmaan, tai joku sellainen mielikuva mulla ainakin on, että monesti sitä saattaa niin kuin sitä tulostamista niin kuin pitää semmoisena niin kuin tiettynä dinosauruksena, mikä nyt vaan on siellä ja se on silleen, kun se on aina ollut. Kyllä, mutta niin kuin varmaan tosi hyödyllistä niin kuin tämäkin asia nyt tämän webinaarin tietojen valossa jokaisen kelailla, että voisiko olla idea nyt vähän miettiä, että miten meillä hoidetaan tämä hommaa. Ja niin kuin tässä nyt koko tämän webinaarin teema on ollut, niin pistetään tietoturva-asiat kuntoon tulostuksen puolta ja samalla säästetään rahaa, niin se ei välttämättä ihan mikään hirveän huono asia. Mutta tuonne tuli ainakin parikin kysymystä on tullut vaikka ihmisiä lisää, tuollainen, että entä paikalliset tulostimet, pystyykö niitä suojaamaan mitenkään tai hallita etänä tietokoneen kautta, vaikkei olisi jaettu? Puhutaan niin sanotusta USB-liitännäistä tulostamista. Niissä mä korostaisin sitä lähi-IT-tuen ja IT-tuen niin kuin palomuuriosaamista ja se työaseman täytyy olla ehdottoman suojattu. Sinne puolelle me saadaan niin kuin, luonnollisesti, kun näissä USB-tulostamissa on yleensä aika vähän myös sitä älyä, niin totta kai me saadaan liitettyä esimerkiksi tähän tulostuksen hallintaan. Mutta se ei välttämättä ole kaikkein kustannustehokkainta. Mm. Ja taas toisaalta kulupuolelta niin me nähdään kyllä esimerkiksi kaikki, niin kuin, mitä sillä on tulostettu. Ja tämä on hyvin yleinen tilanne siis meille. Ajatellaan vaikka lääkintäympäristöä, lääkäritaloja ja tämmöisiä, niin nähdään ihan joka arkipäiväistä hommaa meille. Ja niitä tehdään kyllä, sen saa tehtyä sinne. Se ei välttämättä niin kuin kaikissa tapauksissa ole sitä kustannustehokkainta. No joo, tämmöinen ajatus tuli itselläkin mieleen. Että jos mennään vaikka siihen ihan lyhyesti, siihen pienen tulostimen lappuhintaan vaikka, niin ajatellaan, että se voi olla 10 senttiä yksi lappu. Niin kun mennään vähän isompaan laitteeseen, niin se tippuu heti sinne 2-3 senttiin. Miten se niinku mieltää sen tulostamisen, mutta totta kai se on niinku teknisesti mahdollista. Miten hinnoitellaan esim. Oppilaitoksille ilmeisesti nyt? Puhutaanko sitten tuosta Uniflow-järjestelmästä varmaankin tuossa? Että joo, siis niin kun, sehän on IT-alalla aika yleistä, että niin Microsoftilla kuin meilläkin, niin oppilaitoksia
kohdellaan ja sitten joskus jopa niin kuin julkista sektoriakin niin himpun verran erilainen, niin totta kai sieltä löytyy sitten niin kuin sille puolelle oma tukensa. Okei. No, sitten täällä on tämmöinen kysymys, mitä kartoitus maksaa? Oikein hyvä kysymys. Kerropa siitä vähän. Joo, oikein hyvä kysymys. Eli kartoitus, lähdetään vaikka siitä, että miten se työllistää niin kuin asiakasta itseänsä, niin mä laskisin, että jonkun henkilön, tämmöisen IT-henkilön, jolla on niin kuin pääsy sisäverkkoon ja näihin järjestelmiin, me tarvitaan noin 3 tunnista sinne 6 tuntiin hänen työaikaansa. Just. Vähän riippuen tietysti laajuudesta ja kokonaista. Ja se, mikä se nyt sitten on sisäinen kustannus, niin se. Ja meillä on semmoinen sovellus kuin Netafor, joka tulee tuolta pilvestä. Sitten ohjataan hetkellisesti aina haistelemaan silloin tällainen yrityksen sisäverkosta asioita. Niin siellä ne kustannukset liikkuu muutamista sadoista eurosta sitten sinne niin kuin useampaan 1000 euroon. Ihan niin kuin riippuu totta kai koko luokasta ja näkökulmista, mutta se on, jos ajatellaan sitä hintaa, ravistellaan hinnasta joku keskihinta, vaikka 1200 euroa koko prosessin hinta, niin se kyllä maksaa itsensä takaisin kyllä. Niin kuin, ihan jo ennen kuin se koko juttu on otettu käyttöön takaisinmaksuaika sille määritykselle ja se lisää viisautta sitten niin kuin hakea, että minkälaista mä niin kuin haluan edes kilpailuttaa. Niin, just näin. Joo, tuli oikein hyvä kysymys ja nyt tästä kartoitus-sanasta tuli mieleen, että pakko nyt mainostaa vähän Senderonkin puuhasteluja, niin nyt itse asiassa me ollaan nyt lanseerattu tänne meidän webinaarisarjan osallistujille tämmöinen tietoturvakartoitustyö, mikä me tehdään kampanjan omaisesti ilman lisäkustannusta tai erillistä kustannusta näihin webinaareihin osallistuneille yrityksille. Siitä tulee teille vielä erillinen kampanjaposti. Tämä on niin kuin 1000 euron arvoinen meillä tämä meidän kartoitus. Ja ajatuksena on se, että kartoitetaan näitä tavallaan niin kuin teknisen tietoturvan eri osa-alueet keskustelemalla asiakkaan kanssa tunnin-2 minuutin niin palaveri, missä käydään läpi niin kuin näin. Sanotaan tietoturvan niin minimivaatimukset, ne kohteet, mitkä sinulla pitää vähintään olla suojattuna. Siellä yhtenä kohtana on tämä niin tulostaminen myös, mutta se ei tietenkään missään tapauksessa ole sellainen kartoitus, mistä nyt taas sitten Juuso puhutaan ihan eri puusta. Mutta se, että jos tuommoinen meidän tietoturvakartoitus kiinnostaa tähän kampanjan hintaan 0 euroa, ottakaa muuhun yhteyttä. Mä voin varmaan alussa itteni esitellä muuten, eli mä oon siis Tiaisen Teemu Senderolla ja vastaan Senderolla asiakassuhteista ylipäätään. Sitten jos kiinnostaa tämä niin kuin Uniflow-keissi tai kuviot, niin ilman muuta meidän kautta saa yhteyttä sitten Canoniin, mutta toki Juuso voi varmasti olla asian tiimoilta yhteyksiä ja sitten reititellään sille oikealle taholle sitten yhteydenotot. Mutta tuo tuli tuossa kartuksesta mieleen. Nyt ei lisää kysymyksiä enää ole tuonne tullut. Me ollaan aika hyvin saatu kyllä se tunti melkein, mitä on varattu jo käytettyä tähän, eikä se haittaa mitään, että päästään lopettelemaan vähän aikaisemmin. Mutta tuleeko, Juuso, sulla vielä jotain asioita kenties tähän loppuun mieleen, mitä olisi hyvä? No ehkä ihan muutama sana niin kuin kokonaisuudesta ja markkinoista, että me ollaan niin kuin Suomena, me ollaan aika hyvin niin kuin etunenässä näissä digitalisaatioasioissa, mutta edelleen niin ajatellaan vaikka tätä meidänkin työtä tässä niin tuon tulevien tietoturva-asetusten suhteen, niin mä näkisin, että meillä on niin jopa ihan omistakin asiakkaista, niin ehkä tuommoinen 40-50% niin pitäisi vielä niin tehdä joitakin asioita ja laittaa jotakin asioita kuntoon. Että kyllä me varmaan niin jokaisella tulee kiireinen ensi vuodesta ja varmasti, niin näitä kannattaa miettiä. Mutta ei missään nimessä kannata niin kuin hätäjarrua vetää, että erittäin hyviä ollaan niin kuin muihin Euroopan maihin suhteen. Joo. On todella tyytyväinen, että löytyy mielenkiintoa näihin asioihin. Ja tämä on ehkä just semmoinen vähän puoli, mitä harvemmin katsotaan. Erittäin hieno tilaisuus ja kiitoksia Teemu vielä kerran mahdollisuudesta ja kiitoksia
linjalla olijoille, jos olette tähän asti vielä jaksanut kuunnella, niin kiitoksia yhteistä ajasta. Joo, eiköhän me ruveta lopettelemaan ja siirrytään päivän muihin askareisiin, ja minunkin puolesta kiitoksia kaikille osallistujille, kiitoksia Juusolle, kiitoksia Canonille. Jatketaan tästä ja tosiaan vielä materiaalia, kysymyksiä, vastauksia, nauhoitteen urlia, niin tulee teille sitten sähköpostilla. Ja sinne lupaa Juuso myös toimittaa sitä keistoria siitä, oliko se nyt paviljonkin keissistä. Ja laitetaan sitä myös sitten tulemaan sähköpostitse. Kiitoksia kaikille, me lopettelemme tähän. Morjens, morjens. Morjens.